kaikille! Hei! Se on taas Paasivision aika. Siitä onkin pitkä aika, kun viimeksi täällä oltiin. Me halutaan ensinnäkin yhtyeenä toivottaa kaikille erittäin Hyvää uutta vuotta! Meille on tullut paljon kysymyksiä viime videon perusteella. Ja me käydään niitä tänään läpi muutama tässä, mitä keritään. Erittäin paljon kiitoksia, niitä saa edelleen lähettää paljon. Pistäkää Facebookiin yksityisviestillä, kysykää ihan vaan vaikka kadulla, jos tuutte vastaan, niin kyllä me vastataan sitten. Aloitetaan tästä. Ensimmäisenä on tullut Jukalta Tampereelta kysymys, että mikä on Road to Esperanto kappaleen sanoitusten taustalla? Erittäin hyvä kysymys. Tätä kysytään meiltä usein, koska tämä kappale on ehkä sieltä kantauttavimmasta päästä, mitä sanoituksiin tulee. Ja nyt me käydään sitä vähän tarkemmin läpi. Sen perustana on oikeastaan meidän yhtyenä tuntema huoli Esperanton alkuperäiskansan kohtelusta. Heitä kohtaan on suoritettu alueloukkauksia ja sitä ei voida sallia. Tämän touhun on loputtava välittömästi. Lopettakaa siellä, te tiedätte kyllä ketä te olette. Lopettakaa. Seuraavaksi meillä on Ari Helsingistä kysynyt, että onko kuntavaaliehdokkuudessa ja niihin liittyvissä huhuissa perää? Sinällään ei ole, koska meillähän on ihan erilainen lähestymistapa tähän touhuun. Eli me lähdetään sillä lailla niin kuin käänteisellä pyramidimallilla ylhäältä alaspäin liikkeelle. Eli meidän tähtäin on ensinnäkin presidentinvaaleissa, ja sillä pyritään luomaan semmoista poliittista tunnettavuutta, jonka jälkeen lähdetään sieltä valumaan ikään kuin alaspäin kohti eduskuntatyötä, sieltä samalla vauhdilla kunnallispolitiikkaan, ja meidän lopullinen tavoite on ruohonjuuritason järjestötyössä. Erittäin hyvä kysymys. Kiitoksia sinne Helsingin suuntaan. Sitten seuraavana täällä Jarmo Savonlinnasta on esittänyt kysymyksen, että vieläkö näitä meidän kuuluisia kangasmerkkejä on kaupan? Ja vastaus siihen, kyllä. Niitä on vielä muutama kappale jäljellä. En tiedä koska saadaan lisää, niin jos kiinnostaa, niin nyt kannattaa toimia. Hinta on halpa, vain 5 euroa. 5 euroa. 5 euroa. Otetaan lisää kysymyksiä. Meille Marko Turusta on lähettänyt tämmöiseen kysymyksen. Onko kuoreton nakki parempi kuin kuorellinen? Ja tähän Kyllä on. siinä kuulitte, kyllä on. Timo Tampereelta kysyy. Mikä on Paasikiventiä yhtyeen suosikki perunalajike perunamuusia valmistettaessa? Mahdollisimman kiinteä Timo. Kyllä. Mitä kiinteämpi, sen parempi, Timo. Timo. Otetaan vielä yksi kysymys tähän loppuun. Janne Raahesta kysyy, minkälaisia kapuloita Ohto käyttää? Ohto. Puisi. Puiset on hyvin. Erittäin Hyvää uutta vuotta!